tuolla on Victorian putoukset, alhaalla The Great Zambezi-joki ja välissä 111 fucking metriä kuumaa afrikkalaista ilmaa. Maailman toiseksi korkein rakennelmasta suoritettava benji-hyppy on kyseessä. Vapaa pudotusta 120 kilometriä tunnissa. Voin vakuuttaa, että tällä hetkellä kuumottaa snadisti. On kyseessä vertigo eli korkeuskammo, joka vainoaa minun pääparkaani tällä hetkellä. Ja kumpi meistä on lähtevä näiden kiertokoulun käyneiden pelimiesten kuminauhojen varaan rimpuilemaan tonne alas ja menettämään henkensä? Otetaan perinteisesti KSP-kilpailu siitä, kumpi depsii. Tunna, ootko valmis? Olen. Noniin, nyt on Alright. Okei, oikeesti. Kelaa mikä. Noniin. Okei. Okei. 3. Okei. 1, 2, 3! Vittu! Miten tää voi mennä näin? Ai. Nyt täytyy sanoa. Noniin. Nyt täytyy sanoa. Riku pelottaa. Mä olin ihan varma, että sieltä tulee jotain muuta. Ei se on niin kova jäbä kuin te luulette. Ei todellakaan, mun täytyy myöntää. 5, 4, 3, 2, 1, bungee! Ai. Vittu, tää on siisti! On tää tän väärti, ei tää niin paha ollutkaan, mut voin sanoa, että tärisee ihan vitusti. Ihan vitun makeeta. Kuumotti ihan silleen mielisairaan paljon. Ei tässä pysty paljon heittämään mitään läppää. Suu on niin mielettömän kuva, kun olisi vetänyt 100 bongi-hittiä. Sä oot rotta etkä hiili. Kyllä mä oon rotta. Kyllä mä oonkin rotta. Vittu mä oon tyytyväinen. Voitin pelkoni, voittakaa teki. Aktiviteetti potpuri, pärinä jatkuu.